Minä olen Leena Reittu, pohjoiskarjalainen kuvanveistäjä ja toteutin tuonne Pietarsaaren vanhaan satamaan puuveistosten sarjan. Minä olen tehnyt puunveistoa noin 10 vuotta nyt ja käytän pääosin tämmöistä kierrätettyä puuta tai hakkuujätettä materiaalina ja mulla oli lähtökohtana tässä teoksessa ajatus lähestyä niin kuin biodiversiteetin köyhtymistä empatian avulla. Eli minä haluan tarjota sekä ihmiselle, mutta myös muille organismeille niin kuin taidetta tai kodin niin kuin tämmöisille sienille ja sammalille ja jäkälille ja hyönteisille. Ja ne on melko pieniä veistoksia, mutta tavallaan haluan saada ihmisten huomion kiinnitettyä tämmöisiin metsän pieniin olentoihin. Ja minä en ole käyttänyt näissä veistoksissa mitään synteettisiä materiaaleja tai aineita ihan sen takia, että en halua tavallaan sitä ekosysteemiä häiritä millään tavalla, vaan että siinä on niin kun, sitä voi olla jopa hyötyä sille ekosysteemille, koska lahopuun määrä on aika, tai että sen lahopuu on tärkeä ekosysteemille ja just näille pienille eliöille.